Katoks mä kameraan vai suhu? Montako ottoa tässä voi ottaa? No niin. Iso talo, hyvät mahdollisuudet. Työvälineet on viimeisen päälle. Täällä on ihan varmasti valot päällä tällä toimistolla, eli meillä on vauras omistaja. Aina saa apua, et ole yksi. Talon sisäiset asiakkaat, mitkä tulee meille välittäjille, on yksi semmoinen juttu. No pankkiyhteistyö on totta kai kuuluu siihen samaan OP-brändiin, että me ei oltaisi tässä tilanteessa ilman meidän pankkiyhteistyötä. Täällä saa parhaan koulutuksen ja mahdollisuuden edetä ihan oikeasti hyvin tällä uralla. Mun mielestä meillä on kaikki tämmöistä, mitä tähän työhön tarvitaan. Luotettava brändi ja iso talo, missä on mukava touhuta. Työyhteisöhän oli ihan loistavaa, siis meillä on niin hyvä rento meininki. Loistava työporukka täällä. Tänne on aina ilo tulla töihin. Me autetaan toinen toista. Meillä on täällä hyvä porukka ja aina saa myöskin apua. Miksei valitsisi, niin sitä mä ihmettelenkin. Mua ei ole ainakaan ottanut aivoa vielä yhtenäkään aamuna lähtee hommiin, eli mä koen tämän viihtyisenä työyhteisönä. En mä keksi mitään hyvää syytä, että miksi sun ei kannattaisi hakea meille hommia. Että Totta kai tänne kannattaa hakea töihin. Ei ole syytä, miksi ei kannata hakea. Äärettömän hyvä työnantaja. That's it. Jos tämä kaikki kuulosti hyvältä, niin hae osaksi meidän porukkaa. Onko siinä? Saanko mä nähdä se vai otetaanko uusi tauti?